Kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Ennen valtuuston kokouksen virallista aloitusta meillä on yksi huomionosoitus. Haluaisin pyytää tänne valtuuston vanhimman Topias Kotiniemen paikalle. Topias on vihdoinkin tullut miehen ikään ja siitä haluan muistaa sinua pienellä lahjalla. Kiitos vielä Topiakselle, on kyllä monessa asiassa osannut neuvoa ja sanoa aina sen järkevän sanan, jos on joskus lähtenyt laukalle. Todetaan läsnäolijat. Juha jääväsi itsensä koko kokouksesta. Ykkönen ja plussa. Joo. Jouko harmaalla näyttää vielä. Paina ykkönen ja sitten kakkonen sen jälkeen. Ei tarvitse yhtä aikaa painaa. Noniin. Läsnä 51 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet seuraavat valtuutetut: Alisa Hyytiäinen, Pia Hurtta, Jari Elo, Pirjo Tujula, Minna Suomi, Leena Kriinari, Riitta Klemola, Sami Ristiniemi ja Joona Mielonen. Ja samassa järjestyksessä paikalle kutsuttu varavaltuutetut Olli-Pekka Brunila, Miia Harkko, Milla Tuomela, Pentti Välipakka, Kari Niininen, Riikka Kinnunen, Sanna Saikkonen, Sami Kirjavainen ja Seija Piipponen-Pekkola. Läsnäolijat todettu. Mennään pykälään 114. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Paikalla 51 valtuutettua, joten kokous on laillinen ja päätösvaltainen. Seuraavaksi valitaan pöytäkirjan tarkastajat. Tähän on merkattu, että vuorossa olisivat Arttu-Petteri Klami ja Riitta Klemola, mutta koska Riitta Klemola on pois, niin mennään vuorossa näin, että Arttu-Petteri Klami ja Topias Kotiniemi, käykö teille? Arttu-Petteri Klami ja Topias Kotiniemi ovat pöytäkirjan tarkastajia. Ja sitten pykälä 116, käsittelyjärjestys. Lisätään listalle yksi pykäläasia, eli kokoomuksen RKP-valtuustoryhmä on tehnyt seuraavat valinnat valtuustoryhmään. Puheenjohtajaksi on valittu Riina Brufors, ensimmäinen varapuheenjohtaja Jouko Rauhala ja toinen varapuheenjohtaja Topias Kotiniemi. Sihteerinä jatkaa Alisa Hyytiäinen ja varasihteerinä Noora Järvikangas. Tämä yhdeksi pykäläksi. Marianna lisää listalle. Jos ei muuta, niin käsittelyjärjestys hyväksytään listan mukaisesti. Pykälä 117. Lisämääräraha harrastamisen Suomen mallin toteuttamiseen vuodelle 2022 ja ainakin paperisessa listassa
on ehdotus, että valtuusto päättää, että harrastamisen Suomen mallin toteuttamiseen vuodelle 2022 osoitetaan 22 500 euron lisämääräraha kustannuspaikalle 4568 harrastamisen Suomen malli. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö Ilari van der Steen. Ilari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Erittäin kannatettava kohde rahoille. Nyt kuitenkaan tästä ei oikein tästä esityksestä löydy perusteluja sille, että miksi tämä avustussumma on noin pieni verrattuna haettu summa. Ja valtuutettuja tietysti varmaan kiinnostaa se, että kun rahaa käytetään, niin olisiko sitä lisärahaa voinut pyytää jostain muustakin instanssista. Mutta lähinnä tämä, että miksi tämä ero on näin iso pyydetyn ja annetun välillä. Kiitos. Osaako kaupunginjohtaja vastata? Kiitos puheenjohtaja. Ero liittyy todennäköisesti siihen, ihan varmaa vastausta en anna, mutta todennäköisesti siihen, että siellä on osittain ollut määrärahaa ja osittain siihen käytetään myös omaa henkilövoimaa ja henkilötyöpanosta, jolloin lisämäärärahan tarve on tämä, mikä on esitetty. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Riina Brufors. Riina, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. On tosi hieno asia, että Kotkan kaupunki on hakenut ja saanut tukea tämän harrastamisen Suomen mallin toteuttamiseen, mutta kuten valtuutettu van der Steen tässä edellä myös totesi, niin valitettavasti saatu avustustaso ei ollut ihan sama kuin mitä lähdettiin tavoittelemaan, että asiahan on erittäin hyvä ja Suomessa jokaisella lapsella pitäisi olla mahdollisuus mielekkääseen harrastamiseen ja tämähän on tosiaan nuorille niin sosiaalisesti kuin terveyden kannalta äärettömän tärkeä asia ja parhaassa tapauksessa harrastaminen aktivoi nuoria, tukee heidän liikunnallista elämäntapaa, auttaa sosiaalisten suhteiden muodostamisessa ja innostaa ja kehittää heitä. Ja kokoomus RKP-ryhmä kannattaa tämän lisämäärärahan antamista tähän tärkeään työhön. Mutta haluamme kuitenkin muistuttaa valtuustoaloitteesta, jonka ryhmä on jättänyt viime keväänä liittyen näihin lisämäärärahapyyntöihin talousarviovuoden aikana. Ja sehän soveltuu juurikin tämän tyyppisiin tapauksiin. Eli olisimme tietysti toivoneet, että hyvinvointilautakunta olisi tässä yhteydessä lisämäärärahapyynnön kanssa esittänyt samalla kustannuspaikan, josta samansuuruinen summa oltaisiin otettu niin, että hyvinvointilautakunnan kokonaisvuosibudjetti olisi pysynyt samana. Tietysti kiitos valmistelijoille siitä, että he ovat myös itse olleet tässä aktiivisia ja päivittäneet omaa tämän Suomen mallin talousarviota siinä vaiheessa, kun on selvinnyt, että tavoiteltu tukitaso ei tule täyttymään. Kiitos. Kiitos Riina. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Miia Kurttila. Miia, ole hyvä. Lähinnä tuohon esitettyyn kysymykseen, valtuutettu van der Steenin kysymykseen siitä, että miksi mahdollisesti tämä myönnetty määräraha on pienempi, niin kuten kaupunginjohtaja arveli, niin tämmöinen vastaus myöskin hyvinvointilautakunnassa saatiin, että jaettua rahaa oli vähemmän ja hakijoita oli niin paljon, jolloin sitten näitä avustusmääriä jouduttiin sopeuttamaan. Ja lautakunnassa myöskin käytiin keskustelua tästä, että onko kyseessä lisämääräraha vai raha, joka haetaan lautakunnan olemassa olevasta budjetista, ja yksimielisesti oltiin sitä mieltä, että valmistelun mukaisesti niin lisämäärärahaa esitetään. Kiitos. Ei enää pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto päättää, että harrastamisen Suomen mallin toteuttamiseen vuodelle 2022 osoitetaan 22 500 euron lisämääräraha kustannuspaikalle 4568 harrastamisen Suomen malli. Siirrytään pykälään 118. Eron myöntäminen ympäristölautakunnan varajäsenyydestä sekä varavaltuutetun tehtävästä ja uuden varajäsenen valitseminen ympäristölautakuntaan. Avaan keskustelun.
valtuutettu Samuli Sipakov. Samuli, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Perussuomalaiset esittää ympäristölautakunnan varajäseneksi Kari Vanhala. Kiitos. Ja ehdokkaita riittävä määrä, joten Kari Vanhala tulee valituksi lautakunnan varajäseneksi. Seuraava pykälä 119, hyvinvointialueen henkilöstön siirtosopimus. Päätösehdotus on, että valtuusto hyväksyy liitteenä olevan hyvinvointialueen henkilöstön siirtosopimuksen Kotkan kaupungin osalta. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätös asiasta tehty. Siirrytään pykälään 120. Vastaus valtuustoaloitteeseen sähköautojen latauspisteiden lisäämiseksi. Vastaus valtuustoaloitteeseen on tässä selvityksessä. Ja valtuustoaloite liitteenä ja esitys on sivulla 19, että valtuusto merkitsee kaupunkirakenteen käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen sähköautojen latauspisteiden lisäämisestä tiedoksi. Avaan keskustelun. Ei pyydettyä puheenvuoroja, joten päätös asiasta tehty. Pykälä 121. Vastaus valtuustoaloitteeseen mielenterveyden ensiapukoulutuksesta peruskoulun ja toisen asteen oppilaille ja opettajille. Vastaus valtuustoaloitteeseen on tässä liitteenä sekä päätösehdotus on, että valtuusto merkitsee kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen mielenterveyden ensiapukoulutuksesta peruskoulun ja toisen asteen oppilaille ja opettajille tiedoksi. Avaan keskustelun. Pyydettyjä puheenvuoroja valtuutettu Miia Kurttila. Miia, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muut läsnäolijat ja myöskin tilaisuutta verkon välityksellä seuraavat. Vihreiden ryhmää haluan kiittää tärkeästä valtuustoaloitteesta ja olen myöskin tyytyväinen, että tämä aloite vielä palautettiin uudelleen valmisteluun. Mielenterveys on erottamaton osa meidän terveyttä ja kokonaishyvinvointia ja se on meidän toiminta- ja työkyvyn perusta. Se ei ole pysyvä tila, vaan se vaihtelee ihmisen elämänvaiheen eri aikoina. Kun me puhutaan mielenterveydestä, niin usein keskustelu kääntyy oireisiin ja sairauteen, ja se on ihan ymmärrettävää, että monella ihmisellä on hoidon tarvetta, ja tämä hoidon tarve ei tänä päivänä välttämättä aina täyty. Nyt sitten tämän uuden hyvinvointialueen ja kunnan työnjaon mukaisesti, niin kunnalla erityisesti on sen edistävän ja ehkäisevän työn merkitys korostumassa, ja siksi on myöskin tärkeää, että kun puhumme mielenterveydestä, niin puhumme siitä nimenomaan terveytenä ja hyvinvoinnin näkökulmasta. Vanha sanonlasku sanoo, että lapsen kasvattamiseen tarvitaan koko kylää, ja suomalaisessa yhteiskunnassa niin koti on tärkeä lapsen kasvatusyksikkö. Koulu on myöskin tämmöinen yhteisö, jossa meidän lapset, nuoret viettää paljon aikaa, ja voidaan ajatella, että koulu vastaa tätä kylää. Lasten ja nuorten mielenterveys rakentuu eri kasvuympäristöissä ja niissä vuorovaikutussuhteissa siellä. Ja ei voida kouluympäristössäkään ajatella, että mielenterveyden edistämisen työ olisi kuraattorien, psykologien, lääkäreiden, terveydenhoitajien työtä, vaan se on ihan jokaisen aikuisen työtä siellä kouluympäristössä. Aikuiset vastaa siitä, että kouluilmapiiri on hyväksyvä ja tukee vahvuuksia ja edistää yhteistyö- ja vuorovaikutuskaveritaitoja. Kuten tämä vastaus aloitteeseenkin toteaa, niin tulee mielenterveyden edistämisen työssä pyrkiä pysyvää toimintakulttuurin muutokseen, ei yksittäisiin koulutuksiin tai niin sanotusti temppuihin. Vastauksessa on tehty laskelmia siitä, mitä ulkopuolelta ostettu kouluttaminen mahdollisesti olisi kustantanut. Asiantuntijuus ymmärrettävästi maksaa ja lisäksi tulee aina huomioitavaksi työaikana käytetty resurssi. Vastauksessa aloitteeseen viitataan myös kansalliseen mielenterveysstrategiaan, jossa yksi painotus on lasten ja nuorten mielenterveyden edistäminen. Strategian toimeenpano on valtion taholta jaettu miljoonia, kymmeniä miljoonia euroja tarkkaan ottaen, ja tätä hanke- ja kehittämisrahaa on myöskin kohdentunut meidän kuntaan ja tälle alueelle. Jatkossa Kotkassa meidän tulee vielä aktiivisemmin hyödyntää näitä hanke- ja kehittämisrahoja oman rahoituksen rinnalla. Lisäksi päätöksenteossa tulee nojata tietoon ja tehdä päätöksien yhteydessä vaikutusten arviointia. Tässä tapauksessa lapsiin ja nuoriin kohdistuvien vaikutusten arviointia ja myöskin mielenterveysvaikutusten arviointia.
tämä vastaus valtuustoaloitteeseen tyydyttää tässä vaiheessa, koska se on perusteellisesti tehty ja tähtää juuri toimintakulttuurin muutokseen. Kiitos Mia, eikä muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi. Siirrytään pykälään 122, vastaus valtuustoaloitteeseen sähköpyörän työsuhde-edun verovapauden hyödyntämisestä Kotkassa. Vastaus valtuustoaloitteeseen on tässä liitteenä ja päätösehdotus sivulla 29, että valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto merkitsee vastauksen valtuustoaloitteeseen tiedoksi. Ja siirrytään pykälään 123, valtuustoaloitteet. Mulle on tullut tietoon 2 aloitetta. Avaan keskustelun. Ensimmäisenä puheenvuoron on pyytänyt valtuutettu Sanna Saikkonen. Sanna, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Aina uudestaan. Kiitos puheenjohtaja ja terve vaan kaikille läsnäolijoille. Eli meidän valtuustoaloite koskee puistoalueiden palautemahdollisuuden kehittämistä. Ja keskustan valtuustoryhmä esittää tätä siis puistoalueiden palautemahdollisuuden kehittämistä. Ja niillä perustein, koska Kotkan kaupunki haluaa olla Suomen ja myös Pohjolan puistopääkaupunki, ja silloin näihin laatuun liittyviä asiakaslupauksista on pidettävä kiinni. Niinpä me ehdotamme, että Kotkan kaupungin palaute-nettisivuja täydennetään palautemahdollisuudella, joka mahdollistaa vakituisen ja satunnaisenkin puistokävijän antaa palautetta mahdollisimman helposti puiston tilasta, kuten ilkivallasta, roskaamisesta, rikkimeneestä, leikkiteleneestä ja niin poispäin. Ja jokaiseen puistoon sen takia voitaisiin laittaa tämmöinen ilmoitustauluun paikannukseen perustuva QR-koodi, josta olisi suora linkki palautejärjestelmään. Et vastaava QR-koodijärjestelmä on muun muassa Oulussa. Tällainen paikkatietojärjestelmään perustuva palautejärjestelmä voisi koskea laajemminkin kaupungin ympäristöön liittyviä palveluita, kuten katuviheralueita, puhtaanapitoa, leikkipuistoja, koiraotauksia ja niin edelleen. Ja tällaisen järjestelmän avulla on mahdollista antaa palaute kootusti, välittömästi ja kätevästi eri puolilla kaupunkia ja onnistuu myös ulkopaikkakuntalaisilta. Kiitos. Kiitos Sanna. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kari Tiusanen. Kari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Perussuomalaisten valtuustoaloite käsittää parkkipaikat Kotkan saarella. Nyt taas alkavana syksynä korostuu voimakkaasti Kotkan saarella olevien parkkipaikkojen puute, kun lomat ovat loppuneet ja myös koululaiset palaavat sorviensa ääreen. Korkeavuoren katu kirjaston takana on yksisuuntainen ja molemmat puolet on varattu vinopysäköintiin. Korkeavuoren katu on myöskin yksisuuntainen kirkon ja Ahlqvistin talon välissä ja kirkon edusta on maalattu vinopysäköintiin merkityllä ruuduilla. Ja Ahlqvistin talon puoli on varattu niin sanotun taskupysäköintiin. Vuorelankulman edusta on myöskin yksisuuntainen ja sen molemmat puolet on varattu niin sanottuun taskupysäköintiin, jossa talon edustan paikat on maalattu parkkiruuduin ja pysäköintiaika on rajoitettu 2 tuntiin. Toisella puolen ei ole maalattu parkkiruutuja ja siinä on käytössä niin sanottu taskupysäköinti ilman aikarajoitusta. Nyt esitämmekin, että Vuorelankulman toinen puoli otettaisiin käyttöön vinopysäköinnillä ja maalattaisiin ruudut niin kuin Korkeavuoren kadullakin kirkon edustalla. Näin saataisiin parkkipaikkoja ainakin 3 kertaa enemmän kuin nykyisessä taskupysäköinnissä. Tämä esitys ei maksaisi muuta kuin ruutujen maalaamisen, koska Vuorelankulman edustalla oleva katuosuus on yhtä leveä kuin Korkeavuoren kadullakin kirkon edustalla, joten mitään maansiirtotöitä ei tarvitse tehdä. Taskupysäköinnissä, jos ei ole maalattu ruutuja, on se ongelma, että jätetään turvallisuussyistä edessä ja takana oleviin autoihin turhan isot välit, ettei vain minun autoa kukaan kolhisi. Vinopysäköinnissä on se etu, että siihen on helppo ajaa ja siitä on helppo lähteä kolhimatta
muita autoja. Perussuomalaisten valtuustoryhmä ja Vasemmistoliiton Antti Hyyryläinen Mikko Ankeha on allekirjoittanut. Kiitos. Kannatettava aloite. Kiitos Kari. Ja unohdin tuossa Sannan aloitteessa sanoa, että aloitteisikin lähetetään sitten kaupunginhallituksen käsiteltäväksi, kuten Karinkin aloite. Ja on yksi puheenvuoropyyntö vielä, Juhani Hodju. Ole hyvä, Juhani. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Mä tein joskus 2000-luvun alkuvuosina ihan lähes saman sisältöisen valtuustoaloitteen ja menikään siinä vuosi kaksi meni eteenpäin, niin sitten teki edesmennyt valtuustotoverini Pentti Tiusanen samanlaisen ehdotuksen ja nyt on toinen Tiusanen tässä ja asia on 3. kertaa tapetilla ja toivottavasti menee nyt maaliin asti. Kiitos. Kiitos Juhani. Olemme käsitelleet valtuuston listalta kaikki asiat, joten päätän valtuuston kokouksen. Ja ennustin, että 22 päättyi 21.